kyllä. Savua tulee, joo? Joo. Onko näin huono akku? Voi hitto, olisi pitänyt ottaa se Telvini nyt mukaan. Mä ostin Telvini Motonetista. Joo. Pitää huolipuristinta päälle ja sitten lennosta lyö se jalo. No semmonenkin joo. Joo, se vanha aiko on. Se ei voi sitten kupaaminen on vanha. Kokeillaan nyt vielä miten. Mä laittaisin pikkupuustari siihen päälle. Tää käy ihan aika hyvin käy. Vähän vielä ilmaa. Joo. Tässä kyllä sinne panna vettä.